Ja taas mennään! Oi, oi, oi. Oho. Se on sitten viikon viimeinen päivä käsillä. Jonkun tunnin tässä vielä. Upsi. Tuota. Pinoota puuta. Sillä lailla jotenkin, että 4 tuntia nyt vähintään, mutta toi jotenkin, että jäpi joku järkevä syrjä maanantaille sitten. Kylläkin tuo Staffani ajelee lähinnä kaikkea muuta, niin se on varmaan koko 4 tuntia ajella sitten pelkkää tää mäntytukki. Tää kyllä näkyy olevaa vaan hyvin, että saattaa tulla vaan nopeja kuormat. Vähän on tuota ajomatkaakin. Ja sittenhän se näytti olevan vähän, että se on parrat sen sit sillä lanssissakin tälle mäntytukille tota. Ainakin havukuijun kanssa näyttää, että sillä on pikkusen jo ahasta. Taisi olla, kun pinoota sitten ylemmäksi, niin jättää leimaamatta pinoukkoja kerran yleitä ylemmäs. Jos sikseen tulee. Eilen kävi yksi pölliauto 4 kertaa, kohan se kävi. 3 tukkikuormaa ja 1 kuitukuormaa haki. Se kyllä iso alue ja saanut aikaiseksi ja sekin heti seuraavan yön aikana täytti ne kolot, mitä täytyy hyvinkin täytty, että mitä se sai aikaiseksi. Ehkä siitä seurasi kuitenkin semmonen hyvä, että tää tukkipinoosi, jota sai sitten, kun sieltä vähän puita lähti, niin sai taputeltua paremman muotoiseksi, niin siihen niin mahtui mukaan enäämpikin, mitä siinä aiemmin oli samassa kohdassa. Meillä tuo tietokone näyttää täällä. Joo. 630 kuutiota pitäisi nyt olla siellä ajettuna. Ja sitten on se 4 kuormaa hakeaettu pois, niin sennään siellä pari ottaa kuutiota, vähän reilu, ehkä vähän ollen tien rippu. On se varmaan aika isoja kuormia ottanut. Koko. Ei ole taas se saha aivan kauhan kautta. No rippu tietenkin kummalle se on vielä. Niin. 1400 kuutiota pinoossa. Lanssi ei mikään paras ole.
tuossa hyvin hinkkautunut tukki. Tämä on taittu rullailla useamman kerran läpi tuota lantaa. Näinkö sinne, eikö se vähän kummasti pompsahti? Pompsahti tuo koura tuossa puristaessa. Ja kyllä niinku näy. Ei näy niinku mitään. Mikä sillä on leikka? Taas kun oli se tuloppi, kun kattelee aivan muualle. Samaa leimikko kuin edellisellä videolla. Olettaen tietenkin, että edellinen videokin tulee julkaistu. No ainakin samaa leimikko edellisellä kuvauksella. Se onkin sitten suuri mysteeri. Oliko se oikeasti edellinen video vai eikö? Tää hoikkia nämä tuki itsensä kohtaa. Niillä oli vähän järeempiäkin kuin yksilöitä. Ehkä se järeen metten osuus on vasta niinku alkamassa tai tulee just, että sä saa tämän kurman valmiiksi. Vähän sen nykäästä likeemmäs sermiä niille. Kevät lähestyy, niin taas pitää opetella välttämään tuota maata vasten tassaamista, ettei tule taas vinkumista, että kun on tukit niin ravaassa. Ja kyllä sitä vinkumista tulee siitä kuitenkin, koska kyllähän niitä tukkeja keväisin rapaistuu muistakin syistä kuin maata vasten tassaamista, mutta tämä maata vasten tassaamista sitä aina syytettää. Niitä saattaa puhuta kuormasta ja purkaessa saattaa puota ja sitten saattaa olla, että motoukkeli syöttää ne johonkin tienpenkkaan. Ojaa vasten sillä lailla, että se tyvi sukeltaa sinne rampaan. Syitähän on paljon.
Ja tietenkin se, että jos tienlaajassa on pinot ja pöllyautot siitä lätääköstä ajelee kaasupohjassa, niin kyllähän se suraa siltä ruisku. Eiskö nuo vielä? Nää on kyllä rumaa tämä. Oho, nää painu paljon. Nää toinen laita kuormasta vähän niinku tyhjän ulona, mutta silläkään varmaan niinku pysyy enää oikein mitään, mutta koitetaan se. Siinä joo, tuu kyllä tuolta toista lajista tippuu johonkin välillä. Olet ainakin vähän matkaa matkanut kotiin. En jaksa nyt kelkkoa kameraa mihinkään. Uuteen kuvakulmaan. Nähän se tippukin jo se äsken mainittu tippui. Siltä nyt näkyy, niin edelleen nuo törröttävät puut on semmosia astinlautoja, että kun pitää pinot leimata ja nämä pitäisi leimata niinku alhaalta ylös asti tietyin välein tai niinku tietty määrä saa leimoja puun päihin, niin helpompi ylöittää ylöspäin, jos on jotakin, jonka päällä seisoskella vähän korkeammin. Tähän nyt itsekään välttämättä sinne kameran näy, kun te olette siellä ylhäällä. Ja... mutta kylläpä tiedät.
Katsotaan vaikka videon jälkeen. Videon jälkeen, vaan purun jälkeen. No, asetko? Kiitos. Miksi on semmonen olo, kun joku katselisi? Onko se tuo kamera vai tuo korppi? Pitäisikö vähän siirrettä? Pitäisikö se vähän ajella etteikäsin kun hiila? Noin, kun ne oli kaikki siellä. Tässä me tulla. Saahanko se tuosta kiinni? Missä se on? Niin näin. Mä pääsen sinne Pariiseen. Noin, hyvä. Kourakolloon. No niin. Koivua ja metsäkoneetta ja mäntytukkia ja pikkutukkia. Kuusta ja lisää koivua. Ja upea havukuitukasa. Tämäkin näyttää tältä lähinnä maaston takia ja sitten sen tähden, että yltää tämän plämää ylempääkin.
niitten yhdistelmä. No täällä meillä tulee asfalttitie vastaan. Paljon pitemmälle ei voi niinku vie. Ja koska maasto on mitä on, niin tuohon ei ole tuo alusta kauhan tukeva, että ei niin ole aivan hirveät luotot siihen, että lumien sulaessa, että mä en romaa tämä korttitalo miten sattuu. Tämä nyt on hyvä, tämä etummainen mäntytukkikasa, se ei lähde mihinkään. Ne on tasaisella kovalla maalla. Ja sitten se, kun pääsee tuon taempi kasaan romahtamaan sitä vasten, niin se käsite nyt kauas pääsee. Hyvä sitten tulee. Kuulema, hei.